mukavaa tiistaita. Tässä pärähtää käyntiin Seiskanyssin erikoislähetys Pikkuleijonien MM-voitosta. Alle 20-vuotiaat kiekkoleijonat voittivat kultaa nuorten jääkiekon MM-kisoissa. Ruotsi kaatui finaalissa maaleen 3-2. Seiskali kultamitalisteja vastassa Helsinki-Vantaan lentokentällä eilen iltapäivällä. Lentokentän humusta siirryttiin lehdistötilaisuuteen, jossa Jääkiekkoliiton puheenjohtaja Kalerva Kummola kertoi, että hienointa ei ollut voitto, vaan se, että voitimme Ruotsin Ruotsissa. Ratkaiseva maali saatiin aikaan jatkoajalla ja sen takana oli viime yönä NHL-seura Buffalo Sabresista Rochester Americansin farmijoukkueeseen siirretty Rasmus Ristolainen. Tämä on kyllä uskomaton joukkue ja tosi työtelijäs. Ei haluttu sitä hopeata ja mun mielestä ansaittiin toi kulta. Ja sitten tietysti tämä viimeinen maali, niin mitä siinä oikein tapahtui? Ainakin telkkarista katsottuna se näytti aivan ihmeeltä. No joo, että siinä voitin oman 1-1 ja sitten aukesi aika paljon tilaa ja sitten kokeilin vaan ajaa maalille ja saada kiekkoa maaliin kohti ja sitten sattui menemään. Se vaan sattui menemään sitten maaliin? Kyllä, että ei se nyt sanotaan hirveästi taidella ollut tekemistä siinä kohtaa. Tuli vielä rystypuoli, niin ei hirveästi pystynyt tekemään mitään. Koko kansa pääsi tervehtimään kultamitalisteja eilen Helsingin Rautatien torilla. Ollaan täällä tänään onnittelemassa Pikkuleijonia, jotka kattis eilen kultaa voittamalla Ruotsin jatkoajalta. Mitä sanotte siitä? Juhlahumussa esiintyivät Teflon Brothers, Karrikoira ja Rudolf sekä Jare ja Villegalle, jotka räjäyttivät pankin megahitillään Voitolla yöhön. Mitalistit lauloivat ja tanssivat esityksen mukana ruotsalaisten kultakypärät päässään. Tämän jälkeen oli aika hiljentyä hetkeksi. Ja vaihtaa kappaletta. Ruotsi on uusi maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Hei! Juhlat jatkuivat Helsingin keskustassa yökerho Baari Kärpäsessä. Tuoreilla maailmanmestareilla riitti vientiä ja moni heistä löysi rinnalleen naiskauneutta vielä 4:30 aikaan aamulla. Seiska onnittelee Pikkuleijonia vielä kerran. Palaamme telkkarin jälleen huomenna, mutta sillä aikaa voit lukea kaikki kuumimmat viihdeuutiset osoitteesta seiska.fi. Moi moi!